Moi, eli mä tulin just koulusta ja nyt mä pakkaan mun kamat ja sit mä jään venää äiti ja nyt ekaksi mä meen vaihtaa vaatteet. Joo, eli mulla on nyt tallille vähän kesäisemmät vaatteet, kun siellä on niin nätti sääni. Sitten mä ajattelin, että mä voin laittaa shortsit ja sitten ratsastuspaidan, niin sitten ei oo niin kuuma. Ja nyt me lähdetään tallille ja äiti heittää mut. Niin joo. Tästä mä sitten lähden ja kohta mä oon tallilla, niin mä kuvaan sitten siellä mahdollisimman paljon. Moi, mä nyt tulin tänne tallille ja Jonna ja Anni soitti, että mä menen Söpölle. Mua jännittää vähän, kun mä en oo mennyt sillä varmaan vuoteen, mut katsotaan miten se menee. Me nyt tultiin Harja Anttia. Siinä on Antti. Heippa! Me harjataan se nyt Jonnan kanssa. Mun tunti on nyt loppu. Ja mä tulin nyt Harja Zombiin. Ja tunti meni ihan kivasti. Se oli tosi kiva ja niin. Nyt mä harjailen tän ponin ja katsotaan mitä mä sitten teen. Poni on nyt tosiaan harjattu ja nyt mä oon ottaa sit näitä kuppeja. Nyt me ollaan menossa antamaan Saralle selkeästi sokeria. Ja sit me mennään putsaa Antin harjat ja Saran. Ja me oltiin äsken katsomassa noit B-merkin esteosuuden noit suorituksia. Ja tuolla ne menee. Tästä ei näe mitään, ei se mitään. Nyt me mennään. Me tultiin tänne ulos putsaan näitä harjoja. Ja me mennään varmaan istua tonne ja mä putsataan siis Saran ja Antin harjat ja Zombin harjat on putsattu jo, niin niitä ei enää tarvitse putsata. Antiharjat on nyt sit putsattu ja me lähdetään, tai mä viskaan nää tuohon ämpäriin ja sit me lähdetään kerää kamoja ja pyyhkii suitsia. Nyt me nopeasti pyyhitään nää suitset, kun meidän tää lähtee kohta. Niin me sit nopeasti vaan pyyhitään nää. Ja nää on tosiaan Antin, et Zombi on tunnilla, tossa on sen paikka, mutta se on nyt tunnilla, niin mä en oo varma ehdinkö mä edes pyyhkii sen suitsia. Mutta olen saatu tänne huomenna. Nyt me lähdetään tallilta, kun meidän kyyti on tuolla jo. Ja me heitetään Annina ja Jonna kotiin. Ja sitten me katsot Twilightia. Mä tulin kotiin ja kello on jotain 10:10. Niin nyt mä sitten menen sisälle.
aloin katsoa Twilightia. Ja sitten ehkä editoimaan tää video, jos mä jaksan, mutta huomenna sitten. Heippa!